Ja tää on nyt näköjään Valve 4-kasetti. Ja lähtee. Niin eipä Suomen puolustusvoimien historiassa taida ollakaan sellaista ajanjaksoa, jolloin ei raha olisi ollut tiukassa. Vai miten on? Niin. Minun kohdaltani, kun kulloinkin oli tullut selväksi budjetista, kuinka paljon varoja puolustuslaitos saa. Keskusteltiin suullisesti sotaväen päällikön kanssa ja muittenkin kanssa, ja kuinka paljon voisi tulla sitten merivoimien osalle. Ja kun se oli tullut selväksi, niin minä puolustusvoimaan osastopäällikkönä esittelin sen kulloinkin tarvittavan rahamäärän valtioneuvostossa ministeriön osastopäällikkönä. Ja otin vastaan nämä rahat sitten merivoiman komentajana ja käytin ne rahat siihen rakennustyöhön, mikä meillä oli. Niin että ei nykyään voisi tulla kuuloonkaan sillä tavalla, että varojen hankinta, valmistelu ja päättäminen ja vielä käyttäminenkin olisi ollut ihan samoissa käsissä, niin kuin silloin oli. Ja onneksi oli näin. Nyt me voimme todella käyttää ne rahat tarkoituksenmukaisesti. Käyttää ne pikkuerissä ja niin kuin sanottu, omaa ammattihenkilöstöä ja omaa kuljetusvälineistöä. Kuljetusvälineet merkitsivät erittäin paljon kustannuksissa. Linnakkeethan olivat saarissa, joka tapauksessa poissa kaupungeista. Niin että näin saimme loppujen lopuksi rannikkopuolustuksen taistelukuntoiseksi siihen mennessä, kun sota syttyi. Saittepa pari isoa panssarilaivaakin. Niin saimme. Sen kanssa ei minulla, sen valmistelun kanssa ja rakentamisen kanssa, ei minulla juuri ollut tekemistä. En minä voinut uskaltaakaan ottaa mitään kantaa niiden rakentamiseen. Ne asiantuntijat, jotka minun esikunnassani sentään olivat, siellä oli aina englantilainen naval advisor, meriohjaaja. Eivätkä he kylläkään hyväksyneet sitä ohjelmaa. Heillä oli omat ohjelmansa, jotka he tekivät Etelä-Afrikan laivaston ja Australian laivaston ja Uuden-Seelannin laivaston ja esikuvina pitäen. Mutta ei semmoisiakaan ohjelmia voitukaan ottaa, kun oma arvovaltainen komitea oli tehnyt oman päätöksensä, jossa oli nämä kaksi panssarilaivaa. Kun lopulta puolustusministeriön kansliapäällikön tuli esitellä rahat tätä ohjelmaa varten aikoinaan, niin hän halusi ensin itse henkilökohtaisesti vakuuttautua, että tämä on sellainen ohjelma, jota laivasto tahtoo. Ja niin teimme semmoisen yhteisen matkan Helsingistä Kotkaan, jossa koko laivasto oli mukana, ja matkan varrella keskusteltiin tästä asiasta, ja mukaan kutsuttiin sitten vanhimpia upseereita keskustelemaan siitä, mitä he ajattelevat tästä ohjelmasta. Ja vallankin tärkeitä olivat ne laivastoupseerit, jotka olivat Italiassa saaneet koulutuksensa. Mutta ei heidänkään joukossa ollut ketään, joka olisi kannattanut sitä ohjelmaa. Heidän kantansa oli, minä muistan, heidän kantansa oli, että laivaston piti olla hävittäjiä. Mutta minullakin taas puolestani oli sen verran ollut kosketusta laivastoon harjoitusajaltani, jolloin olin ollut tekemisessä Venäjän laivaston kanssa. Olin ollut mukana
koeajoissa Suomenlahdella ja todennut, kuinka perilähellä molemmat rannat, Suomenlahden rannat olivat. Ettei siellä laivastossa hävittäjät juuri paljon matkaa voineet tehdä törmäämättä johonkin rantaan tai kulkematta semmoisten alueiden yli, jotka oli miinoitusvaaran alaisina. Niin ettei minäkään kannattanut hävittäjäalusten rakentamista, joita ei ohjelmassa, tässä virallisessa ohjelmassa ollutkaan. Niin että päätökseksi tuli lopulta, että toteutetaan se komitean ehdottama laivastorakennus. No liittyivätkö nämä sukellusveneiden hankinnat myöskin tähän? Vai ne kuuluivat siihen ja niitä siltä osalta pidettiin ohjelmaa ihan toteuttamiskelpoisena, hyvänä toteuttaa. Viisikös niitä hankittiin sukellusveneitä vai kuinka monta? Niitä kai oli ohjelmassa 3, mutta sitten sitä laajennettiin 1 niin, että meillä oli 4 sukellusvenettä. Varsinaista sukellusta. Jaa, ei, kyllä niitä oli 4 alun pitäen. Siinä oli 1 sukellusvene, joka oli tarkoitettu Laatokkaa varten. Jaa. Pieni sukellusvene, joka junalla voitiin sinne kuljettaa, mutta ei sitä koskaan sinne viety todellisuudessa. No montako miestä semmoinen sukellusvene tarvitsi, tuommoinen pienoissukellusvene? No olisikohan ollut tusinan verran. Niin paljon sen. Niin paljon sentään, kyllä. No, sodan synkät pilvet nousivat sitten mertenkin taivaalle ja oli varustauduttava puolustamaan maata. Jaa, se oli tietysti pakko silloin. Tämä oli, puolustustarve oli kyllä kovasti tiedossa jo silloin, kun Ukko-Pekka Svinhuvud tuli valituksi presidentiksi. Hän kutsui suoraan eduskuntatalolta mukaansa linnaan 3 upseeria, kenraali Östermanin, kenraali Lundqvistin ja minut. Ja tuskin olimme linnassa istuutuneet, kun hän kysyi, sanokaa, tuleeko sota? Minä olen vanha mies, minä en sitä kestäisi. Vai niin? Mistä me tiesimme sitä muuta kuin päättelemällä? Ja päättelemäksi tuli, että pahalta näyttää. Niin. Että sodan ja seuraavana päivänä hän jo kutsui sotamarsakka Mannerheimin luokseen ja sai hänet tulemaan puolustusvoimiin valmistautumaan sodan varalle. Ja niin syntyi puolustusneuvosto. Marsakka Mannerheim oli ollut 12 vuotta kokonaan ulkopuolella puolustusvoimaan. Tällä tavalla hän tuli niin kuin ajoissa kuitenkin liitetyksi puolustusvoimiin. Ja hän sai tilaisuuden tutustua ja vaikuttaa sen kokoonpanoon ja käyttämistapoihin. Kuuluitteko te puolustusneuvostoon? Kuuluin, mutta erittäin vähän siellä tapahtui noin neuvoston koolla ollessa päätöksiä. Kyllä päätökset tapahtuivat keskusteluissa määräävien henkilöiden kesken. Kulloisestakin asiasta asioita edustavien, asiaa tuntevimpien henkilöiden kesken. Mikä rooli oli Airolla, kun hän oli puolustusneuvoston sihteeri? Hän oli sihteeri. Mutta hän oli toteamassa nämä päätökset ja viemässä kirjoihin. Mutta hän ei ollut vaikutusvaltainen. Ei hän ollut, eikä hän silloin pyrkinytkään siihen. Eikä hän voinutkaan. Hän oli sen verran ulkopuolella ollut. Hän oli juuri käynyt Ranskassa sotakorkeakoulun
ja oikeastaan sinä aikana vieraantunut omasta armeijasta. Niin. Hänen itsensä oli siinä vaiheessa ollut tarpeen tutustua henkilöihin ja henkilövaihdokseen siinä armeijan alussa, muodostamisen alussa tapahtui usein. Ja muutenkin niiden toimintakykyisyyden arvioimismahdollisuudet kehittyivät sinäkin aikana, kun hän oli ollut Ranskassa. Mutta jostain syystä Mannerheim kuitenkin halusi hänet sitten. No juu, hän halusi. Hän oli ranskan kielen taitoinen ja hän halusi vakuuttautua siitä, että hyvin tuoreet sotatieteelliset ideat, joita sotakorkeakoulussa esitettiin, että ne tulisivat hänenkin tietonsa. Ja sillä tavalla hän tarvitsi sellaisen henkilön, joka oli tuoreeltaan käynyt Ranskan sotakorkeakouluun. Vaikkei ruotsia osannut. Vaikkei ruotsia osannut. Se oli marsakalle ihan sivuseikka, se seikka. No, mutta hänellä oli tärkeää, että hän sai kontaktin mieheen, joka oli tuoreet tiedot sotakorkeakoulussa käsitellyistä asioista ja näkemyksistä. Ja sai sillä tavalla Airon mukana. No mitä ajattelitte, kun ensimmäiset venäläiset lentokoneet lensivät Helsingin taivaalla marraskuun lopulla 1939? Mitä siinä oli ajattelemista? Sinä päivänä oli jo tapahtunut pommituksia Santahaminassa siellä olevaa ilmailuasemaa vastaan, vaikka en minä siitä tiennyt edes. Minä olin käymässä silloisessa puolustusvoiman esikunnassa, sotaväen esipäällikön esikunnassa, joka oli siellä Korkeavuoren kadulla lähellä kirkkoa. Ja olin palaamassa sieltä pois Katajanokalle, tullut ulos siellä olevan koulun kohdalle, jolloin minä huomasin, että siellä lentää taivaalla 4-5 lentokonetta, liukulentoa alaspäin. Ja näin, kuinka sieltä pudotettiin pommeja yhdessä vaiheessa, sitten taas uudelleen toisessa vaiheessa ja muistaakseni myöskin kolmannen kerran. Ja kuulin äänen, kun putosivat alas maahan. Ja minun luokseni tulee sitten hätäisenä eräs ruotsalainen neitonen, Ruotsista oleva neitonen, joka kysyy, mitä tämä on. Minä sanoin, että tämä on ilmahälytys. Oli ilmapommitus. Ja hän sanoi, että missä on sähkösanoma-asema? Minä haluan lähettää sähkösanoman. Minä sanoin, että minä kuljen juuri sen aseman kautta. Se oli Kasamitorilla silloin tämä yksi niistä asemista, jossa otettiin sähkösanomia vastaan. Matkallani Katajanokalle, jossa minun esikuntani oli. Ja niin, sitten kuljimme tämän tytön kanssa ja vähän hetken päästä kysyi, että saanko minä ottaa teitä kädestä. Niin. Ja niin, me kuljimme käsi kädessä tämän ruotsalaisen neitosen kanssa Kasamitorille, jossa minä johdin hänet sähkösanoma-asemalle ja jatkoon matkaa Katajanokalle. Tämä oli minun ensimmäinen henkilökohtainen oman näkemykseni Helsingin pommituksista. No, marsalkka perusti päämajansa Mikkeliin. Mikä tuli olemaan teidän tukikohtanne? No, Helsinki. Tänne johtivat kaikki silloiset viestiyhteydet, joita minä tarvitsin pitkin rannikkoa. Aivan Pohjanmaata myöten. Ne kaikki tietovälineet tai langat kulkevat Helsinkiin. Niin, että Helsingissä sen piti olla. Ja niin se oli sitten talvisodassa, se oli Unionin kadulla aikaisempi tuo Yhdyspankin pääjohdon talo.
joka on vieläkin nykyisen Yhdyspankin vieressä oleva aikaisempi Yhdyspankin käyttämä konttori. Siinä oli erittäin hyvät pommisuojat ja se oli meidän tarkoituksena saada ilmapommitusten aikana voitiin mennä sinne. Suuri esikunta, suhteellisen suuri esikunta, voimme kaikki saada siellä suojan. Puututtiinko päämajasta rannikkopuolustuksen operaatioihin ja laivaston operaatioihin? En minä tiedä, eikä siinä vaiheessa tietysti tiedettykään puuttua. Se oli, ei siellä tapahtunut mitään, mutta kun silloin kun ne venäläiset laivat ehkä lähenivät jotakin linnaketta, eikä silloin voitu mitään päämajaan saakka yhteyksiä ottaa. Se oli se normaalinen, mihin koko linnake oli koulutettu. Se toiminta tapahtui silloin ihan noin luonnollisesti ilman mitään käskyjä ulkoa päin. Lupia tai ohjeita ei tarvitse? Mitään annettu. Ne oli etukäteen annettu. Semmoista taistelua varten. Pelkäsittekö venäläisten maihin nousua talvisodan aikana? Tietysti koko ajan olimme varuillamme. Joukkojakin oli käytettävissä tätä varten ja oli lähetettävissä. Se oli Hangur, ja ei talvisodassa tietenkään ollut, mutta joukkoja oli olemassa ja siihen varustauduttiin. Mutta silloin oli jäätilanne tulossa ja saimme varhaisessa vaiheessa tiedon, jos jäätten yli haluttiin tulla rannikolle. Aluksi kyllä oli mahdollista myöskin tulla laivoilla rannikolle ja nousta maihin jääreunaan, kiinteään jääreunaan. Ja sitä pelkäsimmekin, mutta meillä oli ne voimat, mitä oli, ja siihen vaan oli turvauduttava, mihin oli. Ja Viipurinlahdellahan tehtiin maihin nousu. No, Viipurinlahdella linnakkeelle varhaisessa vaiheessa jo tultiin. Siellä oli tietysti Koiviston saarella oli linnake ja sinnehän tehtiinkin yrityksiä. Me yritimme pitää siellä taas auki jäästä vapaata väylää, jäästä rikottua väylää, niin ettei sen yli pääsisi. Mutta pakkasten jatkuessa se väylä meni auttamattomasti umpeen, eikä silloin ollut käytettävissä mitään esteitä maihin nousulle. Vieläpä oli talvisodassa niin, että siellä ei ollut yhtä ainoata konekivääriä tällä linnakkeella. Ja niin minä jouduin pyytämään edes yhtä konekivääriä niin, että voitaisiin markkeerata puolustuksella olevan konekivääriä, ettei sinne ihan vapaasti voi tulla. Niin. Ja vaan kiväritulta ehkä saada vastaan ja tykistötulta. Ja sainkin tämän yhden konekiväärin sinne. Mutta niin todella tiukalla olivat nämä aseet silloin talvisodassa, ettei niitä ollut käytettävissä rannikkolinnakkeelle saakka. Olitteko sitä mieltä, että rauha oli tehtävä nopeasti vai luotitteko te länsivaltojen niin kuin mukaantuloon? Minä jopa jouduin olemaan mukana päätöksien teossa tästä seikasta. Ja minua jotenkin käytettiin yhtenä henkilönä, jolloin marsakka ottaessaan yhteyttä valtiovaltaan kutsui luokseen edustajia hallituksesta. Ja siinä mukana samassa junassa tuli säännöllisesti minä mukaan. Niin että minä olin siinä joukossa, jolloin tuli selvitettäväksi tämmöiset ihan periaatteelliset ja raskaasti tehtävät päätökset yhtenä jäsenenä. No mitä mieltä olitte? Että yleensä, ja marsakka ilmeisesti halusi saada tietää myöskin jonkun sellaisen upseerin mielipidettä asioista, joka oli poissa päämajasta ja jolla oli noin ikään kuin kosketusta ja yhteyttä muuhun Suomen väestöön Helsingissä ollessa. Minullehan kuului ilman muuta yhteydenpitoa hallitukseen niissä asioissa, jotka koskivat
rannikkoa ja laivaliikennettä muun muassa kauppaliikennettä ja niin edespäin. Niin että minulla tietysti siinä suhteessa olikin yhteyksiä johtaviin piireihin sekä kauppalaivaston miehiin että hallitukseen. No mikä kanta teillä oli asiaan? No minulla oli aivan se kanta, mikä Marsakakin omaksui, että Suomi joutuisi vain pitkälle itse sodan jalkoihin, jos sinne vielä ei muita joukkoja tulisi. Ei siellä mitään ratkaisuja tapahtuisi. Siellä jatkuvasti vaan olisi taistelu ja Suomi tulisi taistelujen tantereeksi. Eikä Suomella olisi mitään ratkaisua, mitään puhumista rauhan suhteen. Silloin olisi jo suuremmat voimat pelissä. Mutta Moskovan rauha oli raskas. Anteeksi, lähdetään seuraavaksi.